Selvitetään, miten GeoGebralla piirretään geometrisia kuvioita. Käynnistetään GeoGebra geometria osuutta. Tuolta oikeasta yläkulmasta sitten, jos meni eka väärä, niin painetaan tuota geometria. Sitten piirretään viiva kahden pisteen kautta. Piirretään sinne kohti suora. Kohti suora viiva, valitaan piste ja sitten sitä vastaan kohti suora viiva. Sen jälkeen piirretään siihen neljä ympyrää. Voidaan käyttää tuota harppikompassia tai sitten tuota ympyrää ja annetaan säde. Pitää noin leikkauspisteet tuosta noin kunnolla. Ja sitten samanlaiset ympyrät. Harpilla on helppo piirtää samanlaisia ympyrää. Sama säde joka. Ja nyt tuli monta uutta leikkauspisteen hieno kukkakuvio. Merkitään nyt tarkkaavaisesti noin välipisteet. Ja nämä pitäisi olla 45 asteen kulmassa. Noin. Ja voidaan piirtää niistäkin suora. Flomp, se kiertää orikon kautta. Toi toinen suora. Flomp, se kiertää orikon kautta. Hyvä. Ja merkitään taas uusi leikkauspiste. Suora viiva tota kautta, jes. Suora viiva tuolta, 45 asteen kulmassa menee noin viivat, all right. Ja taas tuli uusi leikkaus. Täytyy tarkkaan katsoa, missä ne on ne leikkauspisteet. Taas leikata, merkitään ne sinne. Hyvä. Sen jälkeen kaivetaan nyt toi polygonityö, kun saadaan väritettyä se samalla. Tuolta tonne, tonne, se on säännöllinen. No tähän voidaan vähän värittää vielä. Merkitään pikkasen vahvemmaksi se väriin, niin se näkyy paremmin. Läpinäkyvyyttä on silti. Piirretäänpä tonne sitten samansuuntaisia viivoja. No tää on helppo GeoGebralla piirtää noita samansuuntaisia. Tehdään tuohon kolmi. Oi, rupeaa näyttää hyvältä. Eikö se onnistu? Onnistu se. Sitten seuraava. Ja täytetään noi kaikki. No nää voidaan värittää sitten vielä, tummentaa pikkasen tota väritystä, niin saadaan ne vielä paremman näköisiksi. No pistetään sinne pistetäänkö sinne kolmio. Otetaan suora työkalu, piirretään kulmapisteestä tuolta tonne. Merkitään se piste sinne, flop. Ja ei muuta kuin piirretään siihenkin yksi uusi polku. Saadaan se väritettyä. Hyvä. Hyvä. Väritetään se vaikka vähän punerta. Ja ei kun seuraavaa kehi. Nyt äsken, niin kuin äsken kokeilemalla huomattiin, että tuo viiva menee saamaan. Periaatteessa sitä ei tarvitsisi piirtää. Tämä nyt näyttää piirtävän tässä vielä tuon viivan. Merkitään tuonne alapuolelle. Symmetrisesti tuon viivan puolelle. Tuolta täytyy olla tarkkana, että osuu oikeaan kolmioon. Siitä merkitään se ja oikea väri. Oikea tummuusaste näyttää samalta. Flop. Eikä ollut sama. Sama tummuusaste ja sama väri. Ja ei kun seuraava. Siinä on niin monta pistettä ja viivaa, että on vähän hankala seurata, että mitä tapahtuu. Tuosta voidaan vetää viiva ja se osuu taas tuohon leikkauspisteeseen. Eli näitä viivoja ei ole pakko vetää. Me nähdään, että se toimii ilmankin. Mutta kannattaa kokeilla kaikkea. Se on, tämä on kokeilevan matematiikan harrastus. Tuolta lyödään toi piste ja taas kolmio. Nyt jos katsotaan niin se kääntyy. Tämä on hienoa. Tuolla oli vielä joku väärä väri. Piirretään suora tuosta pisteestä. Sitten piirretään polygoni tuolta leikkauspisteestä. Piirretään neljä. Mutta hei, katsokaa. Me voidaan tuo neljä piirtää vähän helpomminkin nyt sitten. Ei meidän tarvitse tehdä sitä ihan noin vaikeasti. Väritetään se nyt kuitenkin. Neljä on kuitenkin säännöllinen polygoni. Tämä on nyt ylimääräiset viivat näkyvistä. Me ei niitä enää tarvita. Sieltä kauhean määrä pisteitä. Tuossa on iso urakka. Ehkä ne jotenkin selvitään automaattisestikin, jossain vaiheessa opitaan se. Sitten toinen ongelma on se, että kun ne on poistettu, niin millä ne saadaan takaisin näkyviin, jos tulee vahinko. Niitä meidän sattuu. Mutta ei mietitä sitä nyt. Otetaan tuolta toi säännöllinen polygoni ja klikataan se nyt kaikki. Päästään pikkasen helpommalla. Käytetään sitä apuna. Noin. Ja värit vielä jokaiseen. Ja mitä sitten tehdä? Aika komia kyllä, ja se kääntyy. Tästä voitaisiin jatkaa tätä vielä. Miten vaan se sama kuvio jatkuu tuolla. Sama kuvio on tuolla ulkona kuin tuolla sisälläkin, huomattu. Otetaan pois vielä lisää pisteitä. Noin. Voitais tätä koristella vielä pikkasen. On vähän tylsä tämmöisen. Vaikka se kääntyykin, niin tylsä silti jo. Piirretään tuonne sisälle vielä uusi polygoni. Tuolta ton näköinen polygoni ja väritetään se, miltä se näyttää. No niin, kato vähän lisää elämää. Me voitais tehdä sitten vielä hieno. Väritetään se vuorotelle. Nyt jos meillä olisi poistanut noita pisteitä tuolta aikaisemmin, niin se olisi ollut helpompi osua, mutta käy se näinkin. Väritetään toi tollailla ja sitten piirretään toinen polygoni tuohon viereen. Nyt se väritys. Toi pikkasen tommosella ja toi vähän erilaisella ja sitten tehdään se moneen kertaan tonne. Moneen kertaan, niin tulee aika hieno. Näitä voisi sitten jatkaa ja tehdä lisää vaikka mitä, mutta mä nyt en jaksa. Näitä voisi tehdä lisää ja koristella sitä ja tyylitellä ja
tehdä tämmöinen täydellinen matematiikkakuvio. Esimerkiksi tuonne ulkopuolelle. Kaikki on mahdollista. Tämä kone tällä geometriaosuudella, jos sillä voisi keittää puuroa, niin tämä keittäisi puuroa. Ehkä se vielä tekee senkin. Ei tiedä. Siinä on kaunista symmetria kuvio harpilla ja viivottimella. Näitä on ihmiset osannut tehdä jo ties kuinka kauan. Kiitos.